Tres anillos por lo menos, sí. Piste tuli, Perttu, piste tuli.
Winner number one, Gorgi Drutnikov, four. Perttu, 5,5 jäljellä. 5,5 minuuttia jäljellä. Sitten toinen naisen kerran semifinaali. Vastustaja ilme tipahti. Next semi final. Women final category. Ninja Tuupainen, Majoku. And Sanne Kirpala, Ilmi Agarimis. Viisi jäljellä. John Simon, dikti bra. Perttu, 4,5 jäljellä. 4,5. Anandas 2, hei tempo tistään. Tuota mente viilaa. Hyvä! Biitti lite toriando, mi fastnää. Perttu, 4 minuuttia jäljellä. 4 minuuttia jäljellä. 4 minuutti kohdimaan. Minuutti jäljellä.
Perttu, 50 sekkaa! 50 sekkaa! Ransa ponotsimaa! Ja ottaa 20 sekkaa! Elia, viime huomioon. Ja se on Jakymmenen! Ja näin, hyvä matsi Simonilta. Perttu Pekkonen, Kaatari, Koulu. Ja Simon Kunnasvaan,